Vittu, sulle puhuu kuka vaan. Pari tuntia. Pakini RP. No heitä vaikka pari tuntia. Eikä Siinäkin tää vitun RP paska saa. ei ole millään, siinäkin vitun paska. No nyt sä istut taas sitä piikon. Tsemppii haluu. Ja. Joo, ei toi mitään selvää, ei, siis mitä? Saaks mä vittu uudet tänne? Okei, mä oon koodari näköjään taas. Miks äijä vittu cheattaa? Vittu sä on, mä aion 300 sun ohi ja sä ammut mun päähän. Ykkösellä alkuun. Niin miksi sulla on vittu cheatit päällä? Vittu! Niin, sitä vittu mäkin vittu pelle. Koita nyt vittu osua muuten.